It's like I don't care about nothing, man. Minä Ainari ja opetan teille tänään flipiin. Tuli tältä puttalta opettamaan flipiin. Ja sieltä vyösää paikka. No niin! Sitten vai asiaan, no Jonnet vois mennä vittuun. Niin mitä se flippi menee? Ensinnäkin. No pitää olla ihan vitun rumaa. Sitten nostaa housutkorviin. Sitten puhua ihan vitun vammaisesti. Niin peliästi kun mä ostan. Minähän se ostan jo luonnosta, kun mä oon rumaa. Vitun tyylitajuton ja pöliä ääninen. Niin sitten mä teen vielä flippi ihan paskasti. Niin nyt minä opetan miten olla minä. Sä tehdä ylipäätään flippi. Ensinnäkin sun pitää rullata. Sitten sun pitää tää. Noin. Näin. Ja se tänään onnistu. Näitähän flippi. I was gonna go to work, but then I got high.